Tervetuloa kuulijoille kuuntelemaan kolmen kestävän työnohjaajan ajatuksia ja keskustelua siitä, miten kestävä työnohjaus auttaa työhyvinvoinnin, työn laadun, tuottavuuden äärellä ja tukee nimenomaan työntekijöitä elämään siellä työelämässä kestävää työelämää. Ja me ollaan tehty yhteistä matkaa Totoko-koulutuksessa, eli me olemme opiskelleet vuoden verran työnohjaajien työnohjaajaksi. Ja tässä keskustelussa myöskin sitä, että mitä on kestävä työnohjaus, mitä on kestävä työnohjaaja, miten työnohjaaja rakentaa sitä omaa matkaansa niin, että sitten voi edustaa sitä kestävyyttä ja se Toto-näkökulma tässä myöskin. Mutta nyt sitten esittelyt, eli kertokaa naiset muutamalla sanalla, mikä sinusta, oman esittelyn kautta, että mikä sinusta tekee sen kestävän työnohjaajan. Niin haluatko Nenne aloittaa? Joo, no en tiedä mikä minusta täysin tekee. Minä en sitä ehkä itse pysty ihan täysin niin kuin miettimään ja näkemään tällä hetkellä, että minkälainen kokonainen tällä hetkellä se on. Mutta matka on ollut kuitenkin niin kuin, moninainen ja työnohjaajasta totoksi. Erityisesti tällä hetkellä mua on auttanut tämä mun oma ryhmä ihan hirveästi. Tämä ryhmä on ollut sellainen, joka on auttanut mua tämän vuoden hankaluuksissa ja vaikeuksissa, missä elämässä sattuu ja tapahtuu. Niin tämä on ollut äärimmäisen tärkeää. Ja mulla on oppiminen aina ollut äärimmäisen tärkeää ja mielenkiintoista, ja se on niin kuin vienyt se on pitänyt mulla yllä myös sitä, että mä oon halunnut uudistua ja nähdä maailmaa monelta kantilta. Ehkä se on se mun juttu. On varmaan paljon muutakin. Oi, kun ihana kuulla. Mä oon Kaija-Leena. Mä oon toiminut päätoimisena työnohjaajana vuodesta 2009 alkaen, eli siis 15 vuotta. No, mun kestävyyspohja työnohjaajuuteen kumpuaa varmastikin suurimmaksi osaksi sieltä vaativan tason erityisopetuksesta. Mä olin siellä opettajana ja sitten lopun kaiken rehtorina, ja kaikki ne lentävät tuolit ja välillä kiroilevat siilitkin ovat rakentaneet mulle voimavarapankkia. Mun missio työnohjauksessa on antaa aivoille ajateltavaa, ja pyrkimyksenä on rakentaa työelämästä vieläkin parempaa. Mites Mira, sä? Mun kestävyyden juuret niin menee sinne lastensuojeluun. Eli mä oon kerennyt tehdä 15 vuotta lastensuojelussa, sijaishuollossa ennen kuin mä oon sitten työnohjaajaksi heittäytynyt. Ja 10. vuosi kokopäiväisenä nimenomaan työyhteisöjen ja esihenkilöiden työnohjaajana. Et siinä on monta tarinaa ja monta kriisiä ja monenlaista myöskin näihin työn ohjaus- ja työnohjaajana toimimisen vuosiin mahtunut, niin kyllä siinä sitä kestävyyttä on paljon myöskin rakennettu. Ja tällaisilla Ja nyt kun mä juurilla. kuuntelen teitä tässä, niin mä ajattelen, että myös se oma matkani, niin kuin 15 vuoden työnohjaajan matka, on ollut tietysti moninainen. Ja mun taustani tosiaan tulee alun perin opetusalalta, mutta sitten tässä 15 vuoteen on mahtunut monenlaista juttua. Kyllä. Ja nyt sitten tosissaan se meidän yhteinen vuoden matka työnohjaajien työnohjaajaksi, eli koulutuksessa. Ja mä täältä jaan vähän ruutua, niin haluatko sä Nenne? Meillä on nimenomaan aiheena tuo kestävyyslajina työnohjaus, mitä se voi tarkoittaa sen kestävän työelämänkin näkökulmasta ja se Toto-maailma, niin haluatko Nenne tästä? Joo, meillä ei hirveästi näitä materiaalia tässä on, mutta muutama dia on matkassa mukana. Ja tämä valikoitu siksi, että olemme tosiaan meidän lopputyötä ja välitöitä tehneet aiheen kestävän työn ohjaaja aiheen alla, tai siitä olemme tutkailleet monesta suunnasta, ja sitten lopulta kokosimme meidän kolmen työryhmän ajatukset ja myöskin kirjallisuuskatsaukset tällaiseksi kokonaisuudeksi. Eli itse ajattelen sillä tavalla, että kestävyyttä lähdettiin tutkailemaan meidän porukan kanssa siitä, tämän ryhmän kanssa siitä, että mitä se on hyvinvoinnin ja jaksamisen kannalta ensin työnohjaajalle. Ja siitä sitten kuoriutui tällainen kokonaisuus. Toki
Kestävyys on myös paljon muuta, kuten tässä tänään tullaan kuulemaan. Se on tuottavuutta ja se on vaikuttavuutta ja niistä puhumme ehkä tässä myöhemmin tarkemmin, mutta mennään ensin tähän hyvinvointinäkökulmaan, mitä käsittelimme. Ja tosiaan mulle itselleni, jos mä puhun nyt ihan omasta, puhuttiin tämmöisestä kokemuksellisesta käyttöteoriasta ja puhutaan paljon tämmöisestä, että miten me koetaan, miten me työnohjaajat koemme tämän, niin jokainen on kulkenut varmasti oman ammatillisen polun. Itselläni siellä on myös työnohjaajien ohjaajakoulutuksen lisäksi coach-koulutusta ja muitakin erilaisia koulutuskokonaisuuksia, mutta se polku on kuitenkin ollut ammatillisen mielestä tärkeä siinä, että mulla on ollut niitä työnohjattavia. Eli olen tehnyt työnohjausta niin kuin 15 vuoden ajan täysin en siis yrittäjänä. Ja se on ollut mulle semmoinen voimavara myöskin oppimisen kannalta, että on ollut hyvin erilaisia työyhteisöjä. Mutta tosiaan hyvinvoinnin kannalta tähän vaikuttaa tosi paljon asioita, se sun oma jaksaminen, perhe, ympäristö, sosiaaliset suhteet, se minkälainen koulutustausta, minkälaiset palautumistaidot sulla on. Mulle itselleni on hirveän merkityksellinen ollut aina tämä luovuuden osa, aistit, kehollisuus ja siltä puolelta, että se on niinku tuonut semmoista tasapainoa omaan elämään ja ehdottomasti niin myös työn ohjauksessa ja nyt erityisesti toto-ohjauksessa jatkossa sitten, niin ajattelen, että mun oma mielenkiinto paljon kohdistuu myös semmoiseen keholliseen ohjaukseen. Tarkoitan sitä, että kun me tutkaillaan maailmaa, niin me tutkaillaan myöskin luovuuden kautta, mutta myös kehollisuuden kautta sitä, että mitä meidän keho kertoo. Varmaan palataan tähän myöhemmin. Mutta tässä on paljon asioita ja mä ajattelin, että täydentäkää ajatuksia, koska tätä me ollaan yhdessä tehty. Tämä on vain tämmöinen pieni alustus tähän, että mitä Mira sä näet tai mitä Kaija-Leena sä nyt haluaisit kertoa tästä. No, mulla tulee mieleen tuosta, kun lukee tuossa talon harjalla noi omat uskomukset, että mikä niin kuin mua on auttanut työnohjaajana ja kestäväksi, no välillä vähemmän kestäväksi, välillä vähän enemmän kestäväksi, mutta tulee mieleen sellainen sana kuin ne metakognitio, eli metakognitiiviset taidot, että se on sitä oman ajattelun ajattelemista, ja siihen mä liitän sen itsetuntemuksen, että jotenkin, joka pohjautuu myöskin tuohon käyttöteoreettiseen näkökulmaan, että mä tiedän, mistä mä tuun, mä tiedän, minkälainen koulutuspohja mulla on, ja mä tunnistan juuri toi itsetuntemus, mikä tuolla on, ja sitten se reflektion voima. Että tämmöisiä ajatuksia mulle heti tuosta tulee, että ja sitten kun tuolla on toi sana toto, että ilman sitä niin kuin työnohjaajan työnohjaajaa, niin enpä tiedä, missä hän olisin. että juuri se toisten seuraan hakeutuminen, se ammatillinen, reflektiivinen keskustelu, niin kyllähän ne on olleet sitten tuossa askelten matkan varrella niin kuin se voimavarapankki, että vaikka puhuinkin tuosta niistä erityisopetuksellisista kokemuksista, mutta että kyllä niin kuin sitten työnohjaajana on ollut se toisten työnohjaajien ammatillinen keskustelu ja se kaikki osaamisen jakaminen, eli Eli tietyllä tavalla myös vertaisuus siinä, että vaikka on toto-ohjelmat, on nimenomaan. Mitäs Mira sä ajattelet? Mä ajattelen, että toi itsetuntemushan on ihan siellä ytimessä. Ja se kysymys, mitä me tässä, kun me tätä tehtiin, niin mehän kysyttiin itseltämme nimenomaan sitä kysymystä, että mikä tekee meistä kestävän työnohjaajan niin, että me ollaan oltu niin kuin kyvykkäitä tekemään sitä työnohjausta kokopäiväisen niin kuin vuosikausia ja mitä kaikkea se työnohjauksen maailma tuottaa, minkä äärellä työnohjaaja on, niin mä ajattelin jotenkin, että se itsetuntemus sillä tavalla, että resilienssi voisi olla tähän yksi sana jotenkin, mitkä on ne mun vahvuudet, mitkä mua haastaa, tunnistaks mä niitä,
mitkä on mulle jotenkin niin kuin hankalia siellä työnohjauksessa ja miten mä jotenkin voin tehdä sitä kasvumatkaa myöskin, että mä hallitsen ja hillitsen ja mulla on tämä jotenkin se tietoinen läsnäolo itseni kanssa ja mä pystyn rakentamaan itseeni ja siihen omaan olemisen tapaani sellaista turvaa ja rauhaa ja että mitä ikinä siinä tapahtuukaan siinä työnohjausmaailmassa, niin että mä jotenkin niin kuin tunnen itseni niin hyvin, että mä tunnistan myöskin, että jos siinä tapahtuu jotain, mikä mä horjuttaa, mutta mä pystyn myöskin niin kuin jotenkin vakauttamaan. Et sillä tavalla mä ajattelin, että ja mä oon viehättynyt tuosta mielenjohtamisesta ja niin kuin Nenne sanoi, että hän on myös niin kuin coachi, niin se on silleen mielenkiintoista, että meillähän kaikilla kolmella on coachin koulutukset myöskin. Ja silti me ollaan nyt tämän työnohjaajuuden äärellä ja työnohjaajina tehdään sitten niin kuin enemmän kuin ehkä sitten coacheina. Mutta mä oon kiinnostunut nimenomaan jotenkin siitä, että mitä kaikkea minussa tapahtuu, kun niissä ihmisissä tapahtuu ja kun siellä työnohjauksessa tapahtuu, niin jotenkin sen itsetuntemuksen kautta. Niin kuin sanoin, että onhan totta kai se työhistoria tuonut sellaisia, että esittelenkin usein itseni työnohjaajana, että en mä ihan vähästä hätkähdä, että se lastensuojelutyöhistoria on tuonut sen, että on tullut nähtyä, koettua myöskin niin kuin tunnetasolla ja on sitä taitoa sitten jotenkin tunnistaa tunteita ja tuoda sitä turvaa ja rauhaa myöskin itse ja sitä kautta sitten ohjattaviin. Niin tällaisia. Mira, sanoit tuossa siis aika useankin kertaan, että ehkä juuri tällä sanalla että pysähtyä, mutta kuulin kuitenkin sen tarpeen siinä, että mitä se, niin kuin se ydin on siinä, että pysähdytään ja tutkaillaan ja tunnistetaan omia tunteita ja ajatuksia, siitä reflektioa ja sitten ehkä niin kuin tässä kestävyydessä ja jaksamisessa on ennen kaikkea jotenkin sellainen, myös ajattelen, että tähän maailman aikaan, kun on koko ajan hyvin tavoitteellista ja koko ajan suunnataan eteenpäin ja mennään vauhdilla ja vähän niin kuin coachingissa on tarpeenkin tuottaa sitten taas niin kuin tavoitteellista ja niin kuin työnohjauksessakinhan on tavoite. Mutta sitten taas, että ajattelen niitä hetkiä ihan taas omakohtaisesti myöskin, mutta myös asiakkaat, että on tilanteita, jossa se tavoitteellisuus saattaa ollakin se kuormittava asia, tai että on niin kuin vahvat tavoitteet, tai pitää vahvasti suunnata johonkin. Ja itse muutenkin niin kuin, voi ajatella, että onko se suunta tai päämäärä tai tuonne päin. Niin onko joskus oikeasti niin kuin tarpeen ja hyvä, että ja riittävää myös se, että pysähdytään, ollaan, vuorovaikutetaan, kuunnellaan, ollaan läsnä, niin se voi tuottaa paljon enemmän. Mä sanon usein näin, että ihmiset liian vähän pysähtyvät ajattelemaan itse tai yhdessä jonkun kanssa keskustelemaan semmoisia asioita, joista voi syntyä jo uutta, ihan niin kuin tämmöistä luonnollista uudistumista, kun käydään hyvää keskustelua. Jokainen varmasti, sillä kuulijakin, niin kuin ehkä katselijakin tunnistaa joitakin tilanteita omassa elämässään, milloin on hyvä keskustelu, joka on avannut jotain, avannut silmiä, ehkä jotain sumuverhoa edestä. Mä ajattelen, että se on myös niin kuin toton tehtävä lähteä semmoisen hyvänkin keskusteluun. Aina ei tarvitse olla ihan hirvittävän vahva tavoite tai suuntautuneisuus jonnekin. Ainakin se on minua tänä vuonna auttanut todella paljon, koska omassa elämässä voi tapahtua monenlaisia asioita, ja tämä vuosi on ollut itselleni sellainen, niin se on jotenkin ollut tarpeen myös. Mm. Tuossa oli niin paljon kiinnostavaa, että tehdäänkö sillä tavalla, että mä lopetan tämän jakamisen nytten ja otetaan tuosta nimenomaan tuosta reflektiosta, pysähtymisestä ja versus tavoite. Mutta että jos tästä diasta sen verran just sanoo, että jotenkin, että jokaiselle työnohjaajalle se kysymys, että mihin minä mun oman kestävyyteni rakennan. Ja jotenkin, meillä oli jokaisella tämä oma kestävän työnohjaajan tai kestävän toton talo vähän erilainen. Että meillähän oli, että tämä on nyt ikään kuin kokoama, mutta mä lopetan tästä jakamisen, niin ollaan sitten ton äärellä, mitä Nenne sanoi. Niin. Eli mä ajattelin jotenkin, sen takia mä tykkään, uskon työnohjauksen vaikuttavuuteen myöskin, kun työnohjaushan on nimenomaan, totta kai siellä on tavoitteet,
Meillä on joku ikään kuin semmoinen niin kuin fokus ja ymmärrys, mikä se on, ja se on työ ja ohjaus. Että me ollaan siinä työkontekstissa ja työntekijän ja työn tekemisen, mutta sitten se aito pysähtyminen ja aikaa ajattelulle ja reflektiolle, mitä Kaija-Leena sulle tuli, jos sä haluat jatkaa tuosta? Lueeko sä mun kehon kieltä, että mähän jo kohta alan täältä puhumaan, koska toi, toi Nennen puhe, tai oikeastaan miten juteltiin tästä pysähtymisen merkityksestä. Ja kyllä mä niin kuin lisäisin siihen, että myöskin rohkeudesta tänä aikana, että nykyään kun menee työnohjauksiin, niin kyllä me kaikki tunnistetaan, että missä moodissa ihmiset niin kuin tulee sinne, että se rytmiikka on. Ja no mitäs mä nyt, ja työnohjaaja kysyy, että no mistä tänään olisi hyvä jutella. Silmät menee lautasen kokoiseksi, että se pysähtyminen, että no hei, rauhoitutaanko tähän? Mä usein huomaan sanovani, että no hei, laske hartiat alas. Nyt olisi oikeastaan sun aika ottaa itsesi haltuun, että hengittele hetki. Ja sitten mä oon alkanut käyttää annetaan aikaa aivoille ajatella, että jollakin lailla siinä pysähtymisessä on voimaa. Ja sitten se, että mitä tarkoittaa se tavoitteellisuus. Että me tunnetaan niin kuin coaching-maailmasta, ehkä tässä voi myöskin vähän peilata niitä eri rajapintoja näihin työskentelymuotoihin, että coaching keskustelu on sitten vähän niin kuin toisenlainen, jossa niin kuin haetaankin sitä selkeää tavoitetta, että mitä Mira sä nyt tässä tänään haluaisit läpikäydä. Mutta mä ajattelen, että työnohjaus on enempi pohtivampaa ja ynnä muuta, niin kuin me kaikki tiedetään, mutta että mä nappaan nyt kiinni sen, kun tuli siellä Turun koulutuspäivässä, kun me lähdettiin rakentamaan kestävää työnohjaajan polkua ja mitä kaikkea siihen liittyi, niin mehän siellä pyydettiin kollegoilta ajatuksia ja heidän kokemuksiaan, että hei, mikä on joskus sun kestävyyttä koetellut? Niin hehän nostivat sieltä esille, että no oikeastaan niin kuin se kokemus siitä, että jos on ryhmä, joka ei oikein tuota mitään, että hiljaisuus ryhmässä. Ja siitä mulle tulee mieleen, että mitä silloin on se reflektio, että mitähän se tarkoittaa. Ja nyt mä näytän täältä, kun mä oon sieltä Turun koulutuksesta, niin tämä on Niemelän Ailan väitöskirjasta, jossa hän nostaa ajanmukainen työnohjauksen kokonaisuus, työnohjauksen 3 ulottuvuutta. Ja siellä ehkä ne pysähtyminen on tuolla isolla, nyt tämä rapisee ihan hurjasti, ja sitten toi läsnäolevuus, suhteiden luominen, kohtaaminen. Sitten työnohjaajan tehtävä on auttaa, tukea, kannatella, ja sitten on 3. dimensiona toi reflektio. Että miten me työnohjaajat tunnistetaan ne erilaiset reflektion tasot meidän erilaisissa ryhmissä. Ja sitten, että miten mä myöskin niin kuin tavallaan pidän itseni erilläni siitä, että tämä on tätä, tässä ryhmässä tämä on tätä. Että miten mä en nappaa niin kuin sitä, että se jotenkin mun kestävyys lähteekin siellä murenemaan. Ja sitten moni siellä Turussa niin kuin kertoi niitä kokemuksia, että se saattaa aiheuttaa sitä epävarmuuden tunnetta. No totta kai se on yllätyksellisyys, että siinä, että miten mä tosiaan pysyn rauhallisena ja et cetera, mistä puhuttiin. Mutta hei, mitä teissä herättää ajatuksena tämä reflektio? Haluatko Mira vaikka kertoa siitä? Mielellään, mutta en ehkä vielä. Okei. koska mä ajattelen jotenkin, että vielä jotenkin, kun mä kuuntelin Kaija-Leena sua, niin se kysymys, että mikä kaikki meitä työnohjaajia haastaa. Kun me mennään siihen työnohjaukseen, siihen kontekstiin, ja nyt pakko sanoa kyllä se tavoitesanakin, että millä odotuksilla ja tarpeilla ihmiset tulee työnohjaukseen. Ja sitä kautta, että itsellä tietenkin niin kuin suurin osa sen niin kuin sosiaalialan työyhteisöjen työnohjaajana, mutta työnohjaushan on paikka, minne tullaan kyllä niin kuin
Tässä ajassa erityisesti, että jos ajattelee, että se on organisaation muutosta ja epävarmuutta ja niin kuin yteitä ja mitä kaikkea nyt sitten niin kuin isommassa näkökulmassa niin kuin tämä epävakaat ajat. Ja sitten, että miten se haastaa mua yksittäisenä työntekijänä, se niin kuin työstä tuleva tunnekuorma ja sitten on se työyhteisötaso ja tämä kaikki, toi tuki ja kannattelu oikeastaan ehkä ennen vielä sitä niin kuin reflektioa, että kun munhan täytyisi työnohjaajana pitää huolta itsestäni, se oma kestävyys, niin että aidosti ihmisten tarpeille on tilaa. Ja tässä tulee toki just että, niin kuin tavoite, miten me määritellään se tavoite. Mutta kun me luodaan se turvallinen, pysähtynyt tila, missä on oikeasti lupa ja turva pysähtyy itsen äärelle ja meidän jaettujen kokemusten äärelle ja tunteiden äärelle, niin silloinhan sieltä voi tulla siihen työnohjaukseen monenlaisia. Jotkut voi sanoa, että työnohjauksessa on välillä vähän semmoisia terapeuttisiakin elementtejä. Mutta kyllä siinä niin kuin työnohjaaja monenlaista niin kuin kannattelee ja joutuukin kannattelee. Toki sitten on se aina se eteenpäin menevä ja se ratkaisukeskeinen tai tämä. Mutta mehän vielä niin kuin Nenne, mitä sanoit, että kun me pysähdytään ja me ollaan niiden omien ajatusten, ja nyt päästään siihen reflektioon, niin siellähän voi tulla vaikka niin kuin vähän kivunkin kautta vaikka minkälaista niin kuin oivalluksia, kasvua ja vaikka mitä. Mutta mitä Nenne mietit? Niin, juuri näin. Kaikki, mitä Kaija-Leena ja Miraatti tässä puhunut, niin se on juuri sitä, että myöskin se on, niin kuin Kaija-Leena taisi sanoa, että se on, vai Miraatti sanoi, kumpi sanoi, mutta rohkeutta pysähtyä. Ennen kaikkea rohkeutta pysähtyä. Ja sitten taas se, että pysähtyynkö yksin, niin siinä juuri, että työn ohjaajalle toto-ohjaus voi olla se turvapaikka ja turvasatama hetkellisesti oikeasti olla siellä niin kuin sen äärellä. Että ei mun tarvikaan aina olla yksin. Meistä monet ollaan hyvin niin kuin itsenäisiä ja mekin ollaan yksinyrittäjä ja kaikki tehty yli 10 vuotta töitä ja itsenäisesti me tarvitaan toisiamme, me tarvitaan sitä sosiaalisia kontakteja kuitenkin siihen hyvinvointiin ja jaksamiseen ja siihen jakamiseen, että meidän ei tarvitse pärjätä yksin. Se on ehkä semmoinen myöskin ihan oma niin kuin kokemuksellinen, että varmasti on joutunut pärjäämään yksin, mutta kun saa liittyä muihin, niin, ja on turva, missä ihmetellä yhdessä niitä ja olla ihan aito oma itsensä ilman mitään. Se on ollut itsellekin merkitys, kun on saanut toto-ohjausta. Mä olen voinut olla ihan oma itseni, ihan kaikki ne puolini, ettei pelkästään siinä niin kuin työnäkökulmasta. Mä vaan saanut tuoda sen hetken, mitä minä olen muutakin. Että se on ehkä toto-ohjauksessa jotenkin se, haluaisin ajatella, että se on myös semmoinen ydin itselle, että saa tulla kokonaisena. Ja niitä eri puolia itsestä tulla näkyviin myöskin siitä. Mm. Mun ajatus siirtyi tohon vielä niin kuin jotenkin palaan tuohon, mistä Mira juttelit siitä miten niin kuin monitahoinen se on se, kun ryhmä tulee paikalle ja se työnohjaus alkaa. Että juuri niin kuin mä ajattelen, että kyllä siinä niin kuin sitä työnohjaajan voimavarapalkkia ja kestävyyttä myöskin tarvitaan, että sä oot valmis ottamaan kaiken sen moninaisuuden vastaan ja sitten juuri niin kuin arvioimaan sitä, että no hei, mikä tänään on teille tarpeellista, ja tuossa Flapissa Aila nostaa sen tutkimisen, sen viipyilyn. Että me tutkitaan ja me rauhoitutaan ja kaikkea me ei saada tällä kertaa, mutta että mistä se löytyy se sopiva teema, mistä tänään puhutaan, että onko se tosiaan niin kuin se tavoiteohjautuvuus tai sitten se, että mitä meissä nousee nyt, niin kuin se läsnäolon voima, että myöskin kuunnella sitä tarvetta, että jotenkin niin kuin tunnistaa se tunne ja kuulla, ottaa vastaan se. Ja sen jälkeen useimmiten me päästään niin kuin siihen, että hei, no mitä me nyt eniten tarvitsemme. Ja sitten ehkä sieltä löytyykin se asia. Että mä just ajattelen taas kertaalleen mä nostan tämän täältä, että ei mitenkään, että
se, että me pysähdytään, niin se ei mun mielestä sulje pois sitä tavoitteellisuutta, että jokaiselle tapaamiselle on olemassa intentio, Mm. eli pyrkimys. Ja sitten toisaalta, että me pysähdytään sen eteen, että me tutkitaan. Ja sitten se parhaimmillaan synnyttää ne oivallukset. Mm. Ja siitä päästään siihen kehittämisen näkökulmaan. Ja nyt mä lupaan, että mä en enää heiluttele tätä lakanaa. Mutta mitä sä sanoit, että tietyllä tavalla ehkä mainitsit jossain kohti siitä, että määritellään yhdessä niitä käsitteitä, esimerkiksi mitä se tarkoittaa se tavoite tässä ja Niin. millaisia asioita se on. Että se voi olla hirveän erilaisia asioita ihmisille, eri ihmisille. Ja mitä se tarkoittaa se reflektio, jos palaat siihen kysymykseen, mitä kysyit, että mitä se reflektio on, niin reflektio, että helposti tulee ajatus siitä, että se on sitä keskustelua ja totta kai se on itsepäin kääntymistä ja keskustelua ja pohtimista. Mutta mähän en aina, siis mä nyt ajattelen, että mä vedän ajatuksia, että mä voin käyttää siinä, joskus mulla ei aukea sillä mun ajatukset eikä mietteet, että mä vaan mietin. Mä voin tarvita siihen jonkun asian aiheen, vaikkapa musiikin tai vaikkapa kävelyn tai jonkun, joka niin kuin asettaa mut siihen läsnä olevaan tilaan. Mm. Ja se ei aina tapahdu, tämä on oma ajatus, että se ei aina tapahdu sillä, että mä asetun siihen työnohjattavaksi, istun ja puhumaan, vaan se voi tapahtua jollain muilla keinoilla. Ja mä ajattelen, että työnohjaaja, varsinkin toto-ohjaajan, nyt sitten on niin kuin hyvä, että tunnistaa, että millaista tilaa se ohjattava tarvitsee juuri sillä hetkellä, mikä aukaisi sen sille reflektiolle. Mm. Että ne ei ole aina ne pelkät kysymykset, ne ei ole aina pelkkä keskustelu, se voi olla ihan mitä vaan, mutta että me oltaisiin niinku herkkiä sille meidän niinku kuulemiselle, sille kehon kautta tulevalle viestille myöskin. Sitä mä ajattelen, että se on myös sitä semmoista läsnäoloa ja aitoa kohtaamista, että sä kuulet sen tarpeen, joka ei ole sanoitettavissa. Mm. Mä tuon tähän siihen reflektioon liittyen niin niitä reflektion tasoja, ja mä ajattelen jotenkin, että mehän voidaan, niin kuin, jokaisella on vähän varmaan niin kuin omat tapansa, ja sitä reflektiokykyä voi niin kuin harjaannuttaa. Sitähän voi itsekseenkin tehdä niin kuin jokaisen työnohjauksen jälkeen, että mitä kaikkea tässä tapahtuu ja mitä minuun siirtyy, ja sen oman kokemuksen ja vähän mentalisaatiokykyykin siinä jotenkin niin kuin purkaa sitä, mutta sitten jos miettii sitä niin kuin toton merkitystä ja tietenkin siis työnohjaajankin merkitystä, mä saan paljon palautetta siitä, että mä oon haastava työnohjaaja ja se on hyvä palaute, että ihmiset hakeekin sitä sekä sen niin kuin purkamisen, keventymisen, voimaantumisen lisäksi myöskin sitä ammatillista kasvua, mutta nuo reflektion tasot, niin mä ajattelin jotenkin, että jos miettii nyt itseä totona, ja mistä me ollaan paljon yhdessä puhuttu, niin se, että on se taso, missä mä voin jotenkin olla niiden omien hyvien niin kuin vahvuuksien äärellä ja se ikään kuin, voisiko sanoa kepeä, helpohko reflektion taso jotenkin niin kuin arvioida, että mitä mä tein ja miten meni noin niin kuin omasta mielestä ja olla niin kuin pääsääntöisesti jotenkin lähtökohtaisesti tyytyväinen niihin omiin pohdintoihin ja jotenkin näin. Niitä omikin on onnistumisia. Ja sitten se toinen taso on sitten se dialoginen taso, että milloin me lähdetään nimenomaan niin kuin jakamaan ja tutkimaan sitä yhdessä, että mitä tässä tapahtui mä ajattelen siitä näin ja mulle tulee sellainen olo ja se kun mä sanoin ja sen oman kokemuksen, omien ajatusten jakamista. Ja sitten mä rikastutan sitä omaa ajattelua, mä saan eri näkökulmia niiltä muilta. Mutta sitten jos me mennään vielä yksi niin kuin leveli syvemmälle, niin sitten siinä on vähän enemmän, niin kuin mä sanoisin sen jopa niin, että se on pikkasen semmoisen niin kuin itse kriittisen tai semmoisen niin kuin arvioivankin, että mä oon valmis katsomaan asioita toisin sen reflektion kautta. Että siinäkin niin kuin mä kuuntelen muita, mä pystyn kyseenalaistamaan omia ajatuksia, mä pystyn kyseenalaistamaan mun uskomuksia tai jotain, että mulla on joku niin kuin tulokulma tähän tilanteeseen. Ja sitten kun mä käyn reflektiivisesti sitä hiukan niin kuin sillä, että vaikka mun oma työnohjaaja haastaa minua työnohjaajana, kun mä puran jotain vaikka keissiä tai tilannetta, niin mä oonkin valmis
vähän niin kuin uudistumaan ajatusteni kanssa ja muuttamaan mun käsityksiä, uskomuksia, mutta se vaatii sen, että se jotenkin toisen katsomisen taidon tai sen, että mun ei tarvi olla oikeassa tässä, vaan mä nimenomaan niin kuin laitan sen oman ajattelunkin niin vähän semmoisen kuin itsekin niin kuin kriittisen tarkastelun kohteeksi, että onko se oikeasti niin ja ajattelinko mä nyt, että onko se oikeasti niin, miten mä tämän näin tai koin. Ja siihen hyvä Toto on niin jotenkin paikallaan, joka pystyy haastamaan ja sitten miettiä, että totta, että jännä, että mä niin kuin tällaisen näkökulman, että mistäs mulla nyt tulikin tämmöinen ja enpäs niin kuin tollaista näkökulmaa saanut ollenkaan tästä. että silloinhan tulee sitten niin kuin makeat kasvua. Niin, eli omalla tavallaan kuulen sen, että sä puhut siitä, kun on, että reflektion tietyillä tasoilla, niin me edetään kuitenkin kohti jotakin päämäärää, jotakin kasvua, jotain voimautumista, jonkun oppimista. Jos ei ole oppimista, niin ainakin oman ajattelun laajentamista tai toisesta näkökulmasta kuulemista, näkemistä, omaa itsensä toimintaa ja myöskin osaamista ja ajattelua. Niin, joo. Eli tietyllä tavalla prosessi käynnistyy silloin, jotenkin kuulen sen, että sen pysähtymisen, läsnäolon ja reflektion kautta käynnistyy luontaisesti sellainen uudistumisprosessi. Ehkä. Mutta mun täytyy olla valmis siihen, tai sitten mun hyvä Toto luo sellaisen hyvän turvallisen pysähtymisen tutkimisen tilan, että mä uskallan ikään kuin mennä siitä meni ihan kivasta omasta mielestä, ja mä tuommoisen osasin, ja sitten jotenkin niin mennäkin siihen, että voisi Joo, katsoa eri tavoin. mä ajattelen, kun me puhutaan tässä kuitenkin kestävästä työnohjauksesta ja työnohjaajasta ja meidän niin kuin jaksamisesta ja yleensä kestävyydestä pidemmällä aikajänteellä ja vaikuttavuudesta, niin ajattelen myös sitä, että jos me heitän tämmöisen, jos mennään suoraan päämäärään tai suoraan sinne tavoitteisiin, niin jää hirveän paljon sellaista, mikä tapahtuu siinä pysähtymisessä ja reflektiossa, niin kuin uusia polkuja, uusia oivalluksia ja uusia näkökulmia. Että se voi olla liian suppea tai vain yksi vaihtoehto, jos me mennään näin. Joo, tämä liittyy myöskin siihen, että kuinka paljon se rakentaa kestävyyttä, että mulla on vaihtoehtoja enemmän kuin se yksi. Joo. Mua puhuttelee toisena uskaltaminen, että myöskin niin kuin, vaatii niin kuin, josko se vaatii rohkeutta, mutta varmasti sitä kestävyyttä työnohjaajalta niin kuin myöskin uskaltaa, että tavallaan niin kuin, että mä uskallan tunnistaa itselleni, niin kuin Mira tuossa sanoi, että miten tämä meni niin kuin sun omasta mielestäsi, noin niin kuin reflektio, niin kyllähän me työnohjaajat löydetään monta juttua sellaista, että menikö tämä nyt niin kuin piti mennä, ja mistä sä saat niin kuin sen toisen muunlaisen palautteen. Monta kertaa työnohjaaja lähtee aika yksin omine tuntemuksineen istunnosta pois. Et sen takia niin kuin tämä Toto on enempikö tarpeellinen sen pitkäkestoisen työnohjaajan rakentumiseksi. Eli tietyllä tavalla se on vaikuttava prosessi, vaikuttavuutta siihen työnohjaajan toimintaan. Mitä tästä vaikuttavuudesta, mitä muita ajatuksia siitä teille tulee? No, jos miettii, niin kuin, mä oon sanonut monta kertaa, ihmiset on kuullut tämän, mä sanon tämän aina, että mä kannan sitä työnohjauksen lippua korkealla, koska mä nimenomaan niin kuin, uskon työnohjauksen vaikuttavuuteen ja merkityksellisyyteen, kun ruvetaan katsoa työntekijöiden pysyvyyttä, pitovoimaa, sitä hyvinvointia versus sairauslomat ja korkeat vaihtuvuudet. Sen takia mä ajattelen sitä työnohjauksen vaikuttavuutta, kun jos me liian paineisessa tilanteessa, liian lyhyessä ajassa ratkaisukeskeisesti koitetaan niin kuin hakea niitä keinoja, niin se saattaa tuoda siinä, kun mulla on riittämättömyyden tunnetta ja keinottomuutta ja kuormitusta, epävarmuutta, mitä kaikkea niin kuin tunnekuormaakin, se on hyvin palkitsevaa saada jotain niin kuin yhdessä nopeasti, että me löydetään jotkut niin kuin keinot.
Mutta onko siinä sitten riski, että mä en ikään kuin sitä omaa ammatillista kasvua siinä käy samalla tavalla, ja mä en saa sitä kestävyyttä silloin itseeni, ja sitä jotenkin niin kuin uskoa ja luottoa itseeni, että mä pystyn, mitä tahansa tapahtuu. Ja mä mietin nyt ehkä niin kuin sosiaalialaa aika paljonkin, niin sitä, että kun työnohjauksessa voi olla niin kuin rikkinäinen, epävarma, kuormittunut, keinoton, ja sitten siellä lähtee niinku se oma voimaantuminen ja oma vahvistuminen tapahtumaan. Ja mä tajuan, että mä tajuan ja mä oivallan, kun mä pysähdyn itseni äärelle ja kuuntelen kollegoita. Niin sitten se semmoinen jotenkin, niinku, että se ratkaisukeskeisyys ja kestävyys syntyy minuun ja ikään kuin minussa. Niin mä ajattelen, että se on sitten taas niinku vaikuttavampaa. Et silloin mä en ole se epävarma työntekijä, joka miettii, että onko tämä mun työpaikka ollenkaan, kun en mä pärjää, vaan mä rupean uskoa itseeni ja sitä kautta mä voin olla sitten myöskin kannustava työkaveri, että jotain sellaista, niin kuin ihan niin kuin katse itse ja taas se jotenkin itsetuntemus ja itseluottamus, niin sellaisia prosesseja mä kyllä niin kuin ihmisissä on paljon nähnyt ja se on ihan hiton antoisaa, kun joku ihminen tajuaa, että mä pystyn ja mä pärjään, mä oon oppinut ihan itsestäni ja tästä työstä valtavasti. Ja silloin heihin Mitä tulee toi se luo. mitä toi tarkoittaisi niin kuin sitten toto, toto-ohjaajalle ja työnohjaajalle sit samanlaista kulkemista, ehkä niin kuin juuri sitä, mitä jos aikaisemmin sanoin, että jos me mennään niin kuin siitä, ei ole sitä aikaa pysähtyä ja reflektoida ja olla, niin mennään niin kuin niitä polkuja ei synny ja erilaisia niin kuin voimaantumisen polkuja ei synny, vaan on se päämäärä ja yksi, missä Mira puhuit siitä auki nyt hienosti. Mitä se tarkoittaisi meille toto-ohjaajina? Tai sitten, että kun me ohjataan, kun me puhutaan kuitenkin kestävästä. Mulle tulee mieleen Mulle tulee mieleen tuosta, miten Mira puhui niin kuin se, että juuri ei kukaan meistä jäisi yksin, että mä puhun nyt niin kuin työnohjaajana ja sitten se, koska me kuitenkin aika paljon tehdään töitä yksin, että juuri niin kuin, että millä mä säilytän sen oman pystyvyysuskoni, uskon itseeni ja sitä kautta tulee sitä kestävyyttä ja rauhoittumisen tilaa ynnä muuta, mutta mulle palautuu mieleen meillä oli siellä koulutuksessa tämä Ville Ojanen Mielitekoja-kirja, jossa hän niin kuin kirjoitti siitä, että miten niin kuin, vuorovaikutuksessa rakennetaan, että milloin tulee semmoinen hyvä ilmapiiri, niin se tarvitsee arvostusta, luottamusta ja turvallisuutta. Että myöskin niin kuin mä olen pohtinut tässä koulutuksen aikana sitä, että mistä työnohjaaja saa kokea sen arvostuksen tunteen. Että mä tuun arvostetuksi ja ynnä muuta, niin mä ajattelen, että nämä on niitä kysymyksiä, joita mä vien sinne omaan työnohjauksen työnohjaajaryhmään tai sille omalle työnohjaajalleni, että mä saan sieltä sen feedbackin, että siinä tapahtuu toi reflektio ja miten Mira kuvasit niitä reflektion eri tasoja, niin silloin mä voin niin kuin saada sitä jälkiajattelua, että mitä minä tästä omasta ajattelustani ajattelen nyt. Että se menee niin kuin näin niin kuin kehän, että ja sitten se on niin kuin ketju, eli jos se onnistuu toto-ohjauksessa, työnohjaaja kokee sitä, työnohjaaja vie sitä sitten sinne omalle ohjattavilleen tai ryhmille ja sitä kautta organisaatioon, niin se vaikuttavuushan on aika huikea ketju sitten siinä. Kyllä. Ja tästä mulle tulee mieleen juuri niin kuin viime viikolla oli joku ryhmä, jossa nyt juuri ei ollut ehkä sitä täsmällistä tavoitetta sillekään kerralle, vaan he tulivat sinne aika monta kertaa sosiaalialalla tai millä hyvänsä opetusalalla tullaan aika täynnä tunnetta, niin sitä tunnetta siinä sitten puhallettiin ja ynnä muuta ja käytiin nyt mitä asioita käytiinkään, niin joku heistä sitten lähtiessään sanoi, että ja taas me tultiin jotenkin paremmaksi. Niin, että niinpä, tätä kautta mä ajattelen, että kuitenkin se vaikuttavuus siirtyy sit sinne parempaan työntekijään tai tavallaan niin kuin kokemukseen siitä, että hei mä jaksan, mä osaan, mä pystyn ja taas se vie työelämää eteenpäin. Puhutaanko me nyt myöskin työnohjauksen vaikuttavuudesta? Tota,
Puhutaan, mun on pakko napata noin Kaija-Leena sun käyttämät sanat, koska nehän on ihan työnohjauksen sitä ydintä, se toimijuus ja pystyvyysusko. Mm. Ja sitten toi mun mielestä ne mukava toi ketju. Et nyt jos mä työnohjaajana käyn omassa työnohjauksessa, mikä vahvistaa mun toimijuutta ja mun kestävyyttä, ja mä tietenkin pystyn tarkastelemaan siellä, että mitä kaikkea mä ajattelen, mitä se työnohjaus on ja millainen työnohjaaja minä olen, sitä omaa identiteettiä ja sitä omaa kestävyyttä myöskin. Niin sitten se, että kun mä menen sinne ohjattavien luokse, joilla on hyvin monenlaisia haasteita. Niin kuin me kaikki tiedetään, sairauslomien ja mielenterveyden haasteet ja kaikki, koko aika me saadaan lukea siitä, että kuinka kovilla työelämässä tällä hetkellä ihmiset on. Niin kun mä olen työnohjaaja, joka käy omassa työnohjauksessa ja tarkastelee ikään kuin sitä, vaikka sitä konteenerista kannattelijan roolia ja sitä kaikkea, niin voi olla, että mä pystynkin auttamaan niitä ihmisiä pysähtymään siihen oman voimansa, kyvykkyytensä, pystyvyysuskon äärelle, eikä niin, että jos mä en kestäkään sitä kaikkea kuormitusta ja organisaatio, YT:t ja se tunnekuorma, niin kuin Kaija-Leena sanoit, niin voiko siinä olla riski, että mä työnohjaajana sorrun johonkin nopeisten ratkaisujen löytämiseen tai johonkin vaikka menetelmälliseen sillä tavalla, että kun mä pelkään sitä tunnekuormaa ja sitä kaikkea, minkä äärellä työntekijät on ja ohjattavat, niin sitten mä sorrunkin tarjoilemaan jotain ikään kuin pikaratkaisua tai jotain niin kuin keventävää menetelmällistä. Ja mä ajattelen jotenkin, että menetelmällinen työnohjaus, sillä on ehdottomasti niin kuin oma paikkansa, semmoista voimaantumista ja kepeätä yhdessä tekemistä, ja sitäkin kautta pääsee tutkimaan rooleja ja vaikka mitä. Mutta ettei se olisi niin, että mä aina, että jotenkin, että mä en työnohjaajana kestä ja siedä, niin sen takia mä koitan auttaa ryhmän nopeasti siitä epämukavuudesta tai siitä kivusta. Koska joskushan se, mä muistan omista opinnoista, mistä on iäisyys jo aikaa työnohjaajaopinnoista, että se kasvu tapahtuu joskus siinä kivussa. Ja mun mielestä työnohjaus on siihen turvallinen paikka. Ja nyt se, niin taas ollaan sen kestävyyden ytimessä, mistä varmaan silloin ihan alun perin me lähdettiinkin prosessoimaan tätä aihetta juuri siitä, että mikä on niitä aiheita ja niitä, mitä ehkä niin kuin itselle, Mira sanoit tuossa, kerroit siitä, että oman kokemuksenkin kautta ja ne asiat, voi kun on niitä pystyy vastaanottamaan myös sen, minkä on kokenut niin kuin helpommin, ainakin hetkisen ja ajan kuluttua, niin se, että se tunteen, että uskallanko itse olla ja vastaanottaa, vai juoksenko karkuun itsekin sitä tunnetta ja teen jotain muuta sen porukan kanssa tai ryhmän kanssa tai yksilön kanssa, kun en uskalla vastaanottaa. Tai olenko niin täynnä jotakin omaa tunnetta, että ei enää mahdu tai jollain tavalla en ole pystyvä siihen. Eli kestävyys siihen, mitä mä koen, minkälaisia tunteita, minkälaisia asioita, mitkä voi olla sellaisia asioita työnohjauksessa, mitä mä en ole koskaan kohdannut työnohjaajana tai toto-ohjaajana, miten ne herättää. Mitkä, monet puhuu just tästä, että jos vaikka puhutaan, että vaikka työympäristössä on tapahtunut kuolema tai työnohjaaja tulee kertomaan, joka liittyy kuolemaan, niin joku sanoo, että se on kauhistuttavaa, mutta toisaalta se on tunne, se on tapahtuma, se on kuitenkin, itse koen, että kun sen asian kanssa työskentelee toki muuallakin, niin se ei ole ollenkaan vaikea asia. Se on yksi suuri tunneasia, mutta pelkäänkö mä omia tunteitani niissä tilanteissa ja siitä aiheesta? Olenko mä itse uskaltanut ajatella ollenkaan, vaikka nyt miettää sitä kuolemaa, että onko mä pystynyt niin kuin laittaa ollenkaan siihen niin kuin hetkellisestikään ajatusta, miltä minusta tuntuu, jos menetän läheisen tai työkaverin tai itselle tapahtuu jotain. Joo. Tässä minusta niin sä puhut niin kuin, myöskin nostat niin kuin sen, että sen suhteissa olemisen taidon.
että miten mä työnohjaajana maltan ja asetun siihen kulloiseenkin tilaan, mitä milloinkin siellä on. Että juuri, että millä lailla mä pidän niin kuin ne omat aistikanavat auki. Mä kuulen ja reagoin ja aistin myöskin sitä ryhmässä olevaa dynamiikkaa tai sitä kiirettä tai hätää tai mitä ikinä riittämättömyyttä. Että sillä lailla niin kuin mä monta kertaa sanotan sen, että mä autan teitä keskustelemaan. Että se on se mun fokus, että mä en ala niin kuin tavallaan siellä terapeutiksi tai kriisityönohjaajaksi tai miksikään, että hei nyt me asetutaan tähän, että hyvä, että kerroit. Ja sitten me lähdetään sitä tutkimaan ja viipyilemään ja ehkä sieltä sitten löytyy niitä oivalluksia ynnä muuta. Että... Ja kyllä mehän kaikki tosiaan ymmärretään, että kriisi on kriisi ja kriisi täytyy purkaa eri paikassa, mutta monesti ne asiat herättää myöhemminkin ajatuksia ja tunteita, ja niitä on ihan hyvä vastata. Ja tuosta vielä tuli se ajatus mieleen, että kumpi puhuu, Mira vai Nenne, että varmaan Miran puheenvuorossa se, että juuri, että niin jonkun tehtävän tai menetelmän avulla mä olen samaa mieltä, että menetelmällisyys toimii, jos se syventää sitä teemaa tai jotenkin auttaa vielä niin moninäkökulmaisempaan tarkasteluun. Mutta että itse asiassa niin se työhän tapahtuu useimmiten niiden työnohjaustapahtumien välissä. Silloin asiakas työskentelee ja silloin sit tapahtuu sitä jotain ja sitä taas puretaan sit seuraavissa työnohjauksissa. Ja samahan meille tapahtuu työnohjaajina, kun me toimitaan niin kuin oman toton kanssa, että näin se vaan menee, ketjuja. Mistäs kaikista me ollaan tänään juteltu? Saanko Kaija-Leena, mä sanoisin vaikuttavuudesta vielä tuossa ikään kuin se, että mun mielestä teidän puheenvuoroista tuli tosi hyvin mun mielestä työnohjauksen eri tasoja. Ja mun on pakko sanoa vielä kertaalleen se sana prosessi. Mm-hmm. Et kun työnohjaus ei ole parin kerran, vaan työnohjaus on prosessi. Ja mitä se prosessi tuottaa, kun se voi olla niin kuin sitä kepeätä jotenkin niin kuin liittymistä ja niin kuin kepeääkin jakamista ja jotain niin kuin ratkaisukeskeistä ja keinoja. Ja sitten kun me lähdetään rakentamaan sitä siinä prosessissa sitä psykologista turvallisuutta, ja tosissaan se kaikista tärkein tapahtuu työnohjausten välissä, mutta työnohjauksessa on niin kuin jotenkin pintautuu tutkittavaksi itsen ja muiden kautta, niin mä ajattelen jotenkin, että kun olisi nimenomaan niin kuin työyhteisöllä mahdollisuus niin kuin pidempiin niihin työnohjausprosesseihin päästä ilman paineita turvallisesti niin kuin tutkimaan ja rakentamaan sitä nimenomaan, nyt mä toistan, niin sitä omaa kyvykkyyttä, pystyvyyttä, työyhteisön kyvykkyyttä, kuin myös niin kuin keinovalikkoa. Sehän voi olla ja rakenteita voidaan siellä luoda, kehittää. Työnohjaus on niin monta monessa ikään kuin siinä prosessissa, mitä siinä tapahtuu. Mutta se on silleen mun mielestä hiton turvallinen, että siinä ei ole sitä sellaista, että pakko saada aikaiseksi, vaan että siinä on nimenomaan niin jotenkin se, mitä on siellä pinnan alla. Ja siitä tuleekin jotain sit sellaista niin pysyvää ja vaikuttavaa, että se työyhteisökin voi tehdä omaa yhteistä kasvumatkaa. Ja siitä tulee sit sitä niin myöskin se niin työn tekemisen tapa, oma olemisen tapa ja työkulttuuri. Niin työnohjaus on mun mielestä tuki tällaisen niin muutostyöskentelyyn siinä. Ja sitten taas, kun miettii totoa, niin minkä kaiken äärellä me työnohjaajat voidaan ollakaan. Se voi olla välillä kepeätä, se voi olla tosi antoisaa, se on vähän semmoista fasilitointia ja näin. Ja sitten välillä se voi olla jotain sellaista niin kuin itseäkin tosi paljon haastavaa, jota mä voin sitten tutkia siellä omassa totossa. Mutta että silleen on helppo olla ylpeä niin kuin työnohjaaja ja uskon työnohjaukseen juuri tässä, että siinä on niin monta eri tasoa vaikuttavuudenkin näkökulmasta. Mm-hmm. Totta puhut. Mutta oliko se, Kaija-Leena, sun kysymys se, että kun työnohjaajat aika ehkä tyypillisestikin kysytäänkö me siellä lopussa, että mitä viet mukana, sitä jotain pitää kuitenkin aina sitten sulkeakin, kun ollaan avattu ja tutkittu, niin sitten jotain yhteenvetoa, niin olisiko meillä sen yhteenvedon aika, ja onko se sitten sillä kysymyksellä nimenomaan jotenkin, että mitä tässä keskustelussa on meille itse kullekin ollut jotain merkityksellistä, mitä me halutaan sitten totoina
viedä mukanamme, olisiko se näin? Mm. Ihanaa. Kyllä mä niin kuin koen, vaikka ollaan näin niin kuin Teamsin välillä, siis niin kuin, ollaan etäyhteyden päässä, niin tässä kun ammattilainen saa keskustella ammattilaisten kanssa, niin kyllähän siinä niin kuin voimautuu, että se energia, mikä tässä tulee, niin sieltä tulee sitä hyvää energiaa, sitä sellaista voimautumista, että tämmöisen tunteen mä otan tästä mukaan ja kiitän teitä ihan isosti ja tosi kovin. Ja sitten ehkä jos asiana otan, niin kyllä niin kuin pohdin noita reflektiivisyyden, reflektion eri tasoja, että mitä kaikkea se on ja miten mä sitten työnohjaajana itse niitä tunnistan siellä, kun on niitä erilaisia ryhmiä erilaisine tarpeineen. Että tällaiset ajatukset mulle jää. Kyllä, kiitos. Samoin ajattelen, että se tunnelma ja fiilis tietysti jää aina sinne omaan kehoon ja mieleen ja tästä hyviä tuntemuksia jää. Ja sitten mietin, niin mä ihan jäin pohtimaan sitä, että mitä kaikkea me oikeasti tässä keskusteltiin, minkälaisia polkuja tästä olisi voinut syntyä vieläkin, ja olisi tehnyt mieli kysyä ja tarkentaa ja hypätä johonkin. Mutta sitten mä mietin, että tutkiminen ja viipyily sinällään sisältää, vaikka se siinä kokonaisuudessa, minkä Kaija-Leena näytit, niin on yksi sitä prosessin osaa, mutta tutkiminen viipyili sanana on, tai termeinä ovat jotenkin mielenkiintoisia ja sellaisia, että mitä minä tutkin ja missä minä haluan viipyillä, mitkä on ne asiat, missä mä haluan viipyillä nyt ja missä minä totona annan myös toisten viipyillä. Ehkä siinä kun viipyillä on semmoinen, joka tuntuu myös semmoisena kehollisena kokemuksena. Ja sitten toinen on se intentio, koska siinä on liike. Et mihin mä suuntaan, mihin me suunnataan, mihin me yhdessä suunnataan, kuinka paljon Toto ohjaa, kuinka paljon työnohjaaja ohjaa sitä intentiota, vai tuleeko se intentio sit siltä ryhmältä tai ohjattavalta. Semmoiset niin kysymykset mulla ehkä jäi tähän näin, että mistä voitaisiin sitten seuraavalla kerralla jatkaa. Mm. Se, mitä mä vien tästä mukana, niin se jotenkin, niin kuin, että työnohjauksella on aina tietyt tavoitteet siellä jossain näin, ja meillä on tietty jotenkin fokus. Mutta sitten, että miten mä totona ja työnohjaajana autan nimenomaan sellaiseen niin kuin syvälliseen sekä sitä niin kuin voimaantumista, keventymistä, mutta ehkä erityisesti sitä oppimisen ja oivallusten, niin kuin sitä reflektiotasoa, että millä eri tavoin mä voin työnohjaajana auttaa mun ohjattavia ja totona auttaa sitä työnohjaajaa, niin pääsemään sille jollekin syvälliselle tasolle, että hän voi haastaa myöskin sitä omaa ajattelua ja sitten ikään kuin, että sit tapahtuu sitä kasvua. Sen mä vien tästä. Ja ehkä mä ajattelen jotenkin, että ainahan se kysymys kulkee mukana jotenkin, että miten mä pidän itsestäni työnohjaajana huolta. Elämä välillä haastaa niin kuin tosi paljonkin niin kuin oma elämä. Ja mä oon joskus sanonut, että monella tavalla elämä voi tiputtaa polvilleen, mutta sitten se kysymys, että mitä mä teen, jotta mä pääsen sieltä sitten taas takaisin omille jaloilleen, niin kyllähän se on semmoinen kysymys, miten minä pidän itseni kestävänä ja vahvana, että mä kannattelen itseäni, mutta että mä oon kyvykäs kannattelee myöskin niitä mun ohjattavia, jotka sekä ne työnohjaajat että myöskin muut, niin on välillä kyllä aika kovilla tällä hetkellä, että he löytäisivät sen voimansa ja kyvykkyytensä jotenkin itsessään, niin ehkä tällaisia ajatuksia. Yhdessä olemme aina enemmän. Juuri näin, että Niin. aina enemmän ja juuri se, että kohti muita silloin, kun tuntuu, että yksin ei tarvitse pärjätä. Meillä on siellä vielä muutama dia loppuun, jotka koostaa ainakin meidän kirjallisuutta ja sitten meidän yhteystiedot olisi siellä vielä näköisellä sitten kaikille kuulijoille ja katselijoille, jos haluatte meihin ottaa yhteyttä, että siinä pieni hetki. No tuo meidän kirjallisuuskatsaus ja varmaan paljon kirjallisuutta
itse kukakin meistä lukenut ja sitä jollain tavalla omaan työhönsäkin niin kuin tuottanut sitten toimintaan, tekemiseen, ajatteluun siellä Eikö ohjauksessa, vaan mutta ne olivat tähän tehtävään liittyviä. nimenomaan tässä oli ikään kuin tavallaan sitä kirjallisuutta, minkä pohjalta me sitä omaa kestävyyttä työnohjaukseen liittyen ja ohjaamiseenhan liittyy, tai siihen on niin kuin vaikka minkälaisia kirjoja, mutta nimenomaan juuri sitä, niin kuin, että miten sitä omaa tapaa olla kestävä työnohjaaja tai kestävää jotenkin ylipäätään omassa elämässä ja työelämässä, että miten jaksan ja kestän niin, että mulla olisi hyvä olla. Ja sitten katsotaan vielä, mistä mä sen kolmannen näin. Eli täällä on sitten meidän noi yhteystiedot. Eli mutta sitten semmoinen kysymys vielä, onko teillä jotain somekanavia tai jotain muita tällaisia kanavia, mistä teidät sitten saa kiinni tuon nettisivujen lisäksi? Joo, mun LinkedIn löytyy ihan mun omalla nimellä ja sitten Nenne Coach on Instagram ja taitaa sitten olla alkulla. On ihan oma Facebookin, mutta sitä on vähän vähemmän päivitetty viime aikoina. Mä oon vähän huono, mä suojelen sitä omaa kestävyyttäni niin, että mä koitan pitää oman itseni rajat aika pienenä, mutta avitan.fi autan aina, kun joku ottaa yhteyttä, niin se on se mun pyrkimys. Eli multa löytyy nuo kotisivut, ne on nyt juuri päivittymässä, että just nyt heti tänään ei ole, mutta ehkä parin viikon kuluttua, niin sitä kautta muuhun saa yhteyden. Että mulle myöskin niin kuin se suojautuminen on osa kestävyyttä, että en aina ole kaikkialla tavoitettavissa. Mun Tosi hyvä. yritys Miracle Members, jossa on muitakin työnohjaajia ja kouluttajia, niin se löytyy Facebookista, Instasta ja LinkedInistä, mutta et nimenomaan niin kuin Kaija-Leena sanoi, niin nuo somekanavat ei ole niitä parhaita tapoja mullakaan niin kuin saada minuun yhteyttä, että niissä en ole niin aktiivisesti, mutta että pääsee näkemään tavallaan niin kuin jotain ajatuksia, jotain juttuja, mutta että kaikista paras on nimenomaan nettisivuilta puhelinnumero ja soitto tai sitten sähköposti tietenkin, mutta ihan älyttömästi kiitos Nenne ja Kaija-Leena minun puolesta. Nyt mä lopetan tuon jakamisen, niin saadaan vielä meidän kasvot tähän loppuun. Mutta eikö tämä ole nyt jotenkin niin kuin parhaimmillaan juuri, että jotenkin sitä niin kuin työnohjausta voi pysähtyä ja vähän niin kuin tutkiskella ja kuulostella, että mitä niin kuin muiden ihmisten ajattelut minussa herättää. Ja sitten syntyy jotain enemmän kuin mitä olisin itsekseni tässä pohtinut ja pähkinyt. Mm. Juuri näin. Tämä Kiitos oli teille. niin kuin, haluatko Kiitos teille molemmille, Mira ja Kaija-Leena, että olen saanut teidän kanssa muutenkin tätä matkaa ja jakaa. Ja sitten vielä tästä tämänpäiväisestäkin. Kiitos teille kummallekin. Mä ajattelen, että tässä tuli niin semmoinen työnohjauksellinen keskustelu. Että siitäkin mä oon niin iloinen, että mulle tulee semmoinen tunne, että ehkä me myöskin mallinnettiin sitä, mitä työnohjaus voi olla niin kuin ryhmässä. Että ihanaa, kiitos teille. Ja kiitos kaikille, jotka oli kuuntelemassa tai katselemassa. Moi moi! Ehdottomasti kiitos kuuntelijoille. Hei hei!